No niin, tervetuloa katsojat ja kuuntelijat tänne Vantaan kasvatuksen ja oppimisen lautakunnan perussuomalaisten pariin. Mun nimi on Aapo Happonen ja mä oon kasvatuksen ja oppimisen lautakunnan jäsen Vantaalla. Ja tässä mun vieressä on Aki Mäki-Pernaa. Ja sä oot nyt uutena sitten jäsenenä lautakunnassa. Sä olit aiemmin monta vuotta varana ja nyt sitten varsinaisena. Joo, kyllä. Että ihan mukava olla tässä nyt varsinaisena jäsenenä. Että tosiaan 21 vuonna aloitin varana ja nyt tänä vuonna pääsin sitten varsinaiseksi jäseneksi lautakuntaan. Joo, hienoa, että ollaan saatu sut, koska sä oot ollut aktiivinen erityisesti näissä niin kuin lasten ja varhaiskasvatuksen asioissa. Ja sulla on tähän vahvaa näkemystä, koska sä oot suurperheen isä. Joo, tosiaan mulla on vahva henkilökohtainen intressi. Mulla on 6 lasta itsellä, niin mua kiinnostaa kovasti nämä varhaiskasvatus ja koulutus, koko tämä putki, että voisi sanoa, että mä oon tämmöinen kokemusasiantuntija niin kuin näissä kasvatusasioissa. Se on demokratiassa tärkeää, että on sellaisia aktiivisia kansalaisia, just, jotka sitten on näkemystä niihin asioihin. Katsotaan, että virkamiehet ei tee ihan mitä huvittaa, vaan Kyllä. Kansalaisten sana kuuluu siellä. No sulla on ollut erityinen kiinnostuksen aihe itse asiassa meidän koko ryhmällä tämä kotihoidon kuntalisän poisto, joka tuli tuossa alkukaudesta muutama vuosi sitten muiden ryhmien ajamana. Ja me ollaan sitä vastustettu koko ajan. Ja se meni läpi, me ei pystytty sille mitään, koska me ollaan 3. suurin ryhmä. Mutta edelleen ollaan pidetty asiaa pinnalla. Joo, kyllä tämä on niinku tosi tärkeä asia. Ensinnäkin niin Vantaan pito- ja vetovoiman kannalta niin tämä on tosi tärkeä asia. Ja jos me verrataan meidän lähinaapureihin, esimerkiksi Helsinkiin ja Espooseen, niin hehän maksaa tätä kuntalisää, mutta me ei sitä makseta. Ja tämä sitten aiheuttaa semmoisia niinku lieveilmiöitä, että nyt me huomataan, että meillä on päiväkodit ja nuo tarhat, niin ne on ihan täynnä lapsia, koska tämä selkeästi kaventaa vanhempien niinku valinnan varaa muun muassa. Tämä on sinällään niinku tärkeä asia ja esimerkiksi mä oon tehnyt tästä tuommoisen kuntalaisaloitteen tuonne nettiin, niin se on allekirjoittanut jo melkein 700 ihmistä. Et siitä huomaa, että se on niinku vantaalaisille kyllä todella tärkeä asia. Ja mä ihmettelen, että me perussuomalaiset ollaan ainut puolue, joka tätä kannattaa. Me ollaan selkeästi niinku oppositiossa, että kokoomus ja SDP, vihreät, vasemmisto, niin he halusivat poistaa tämän ja me nyt sitten taistellaan tässä tätä vastaan. Että mehän äänestytettiin tämä tuolla lautakunnassa, koska tämä on meille niin tärkeä asia, että me haluttiin tämä takaisin. Ja siinä äänestyksessähän kävi niin, että meitä oli 3, ketä äänestetään lisän puolesta ja muut sitten äänesti tätä vastaan. Tässä on tällaisia tiettyjä piirteitä, että minkä takia se lisä haluttiin pois. Sitä on perusteltu sillä esimerkiksi, että on maahanmuuttajaperheitä, joissa sitten äiti on kotona ja siellä ei sitten opita suomea, koska lapset on kaikki sitten kotona siihen asti, kun se menee kouluun. Ja sitten siitä koulun aloittamisesta tulee todella vaikea ja koulumenestys on heikkoa, kun ei osata suomea tarpeeksi hyvin. Että on tavallaan ymmärrettävä, mutta toisaalta sitten taas pitäisi suomalaisten perheiden niin kuin toimintaa ja lapsen saantia tukea tällä lisällä. Niin tässä poistetaan se mahdollisuus tai näitä mahdollisuuksia heikennetään suomalaisilta perheiltä. Kyllä, se on just niin kuin sä sanoit. Ja voisi miettiä, niin kuin, että just nämä perustelut, mitä sä sanoit, niin mä oon kuullut tätä ihan samaa. Että jos mennään niin sanotusti maahanmuuttajat edellä, mutta sitten kuitenkin niin valtaväestö jää tässä sitten vähän paitsioon. Mutta se on jännä, että Espoossa ja Helsingissä tosiaan esimerkiksi niin tämä kuntakohtainen lisä on ja sitten meillä sitä ei ole. Mutta mä edelleen painotan sitä, että tämä on oikeasti niin, tämä on veto- ja pitovoimatekijä ja mulla on semmoinen käsitys, että Vantaalta on niinku perheitä muuttanut poiskin ja suomalaisiakin perheitä kehyskuntiin niinku Tuusulaan ja Sipooseen ja näin. Että tämä on yksi semmoinen niinku tärkeä asia. Mutta tästä me pidetään perussuomalaiset yllä tätä. Tämä on meidän yksi semmoinen kärkihanke niin sanotusti Vantaalla. Tämä on huvittavaa, kun nyt kaupunki on sitoutunut tällaiseen lapsiystävällinen kunta tällaiseen konseptiin, mutta sitten tavallaan
perheystävällisiä ollaan oltu aikaisemmin, perheystävällisempiä kuin mitä nyt ollaan. Että vähän kuulostaa siltä, että sellaista sanahelinää mielellään ajetaan ja sitten tällaista individualismia, vaikka voitaisiin tukea sitä perhettä, joka on se ydin turva sille Just näin, lapselle. että sanat kertoo toista, mutta sitten teot kertookin ihan niin kuin eri sanaa, että ei olla oikein niin kuin synkissä tässä, että sitä moni on nauranut Suomen lapsiystävällisen kunta ja samaan aikaan poistetaan kotihoidon tuki Vantaa lisää, niin, niin hyvä pointti. No sitten toinen asia liittyy sitten nuoriin lapsiin, niin on tämä seuren sijaisten käyttö varhaiskasvatuksesta. Tämä on mielenkiintoinen asia, sille aika isosti ollaan käsitelty viime vuonna erityisesti. Et siinä tuli todella iso budjettiylitys, että näitä käytetään sen takia näitä sijaisia, koska on tosi vaikea saada henkilökuntaa, jolla on koulutus siihen työhön. Et yksinkertaisesti kaikki kunnat tässä, isot kaupungit kilpailee tästä työvoimasta. Et virkamiehet, mä oon sanonut, että miksei tässä voida mennä markkinasääntöjen mukaan, vaan että jos ei ole työvoimaa, niin kyllähän sitä löytyy, kun palkka lähtee nousemaan. Mutta virkamiehet on sitä mieltä, että sitten vaan kaikki muutkin kaupungit nostaa ja se ei kuitenkaan tuota sitä työvoimaa, koska ei niitä työntekijöitä ole, että niitä pitää ihan niin kuin kouluttaa varsinaisesti. Se on tavallaan ihan hyvä pointti, mutta toisaalta kyllähän se alan haluttavuus on siinä, palkka on tosi iso tekijä siinä, niin kyllä sen pitäisi niin kuin markkinoiden toimia tässä asiassa yksinkertaisesti. Kyllä, ja sitten tässä on niinku semmoisiakin pointteja, että ensinnäkin niin meillähän ei ole niinku kelpoisuudet täyttäviä opettajia tarpeeksi. Eli meillä on semmoinenkin ongelma että me ei saada niitä kelpoisia. Sitten me joudutaan ottaa niinku semmoisia sijaisia, kenellä ei ole pätevyydet kunnossa. Mutta kyllähän niinku kaupungin etu olisi palkata niitä työntekijöitä suoraan kaupungille töihin, eikä tämmöisen vuokrausjärjestelmän kautta. Että siitähän hyötyisi vain kaikki, että kaupunki palkkaisi ne suoraan riittävän määrän työntekijöitä. Kyllä, mutta siinä on joku sijaistarve on, joka on ihan relevantti, mutta toisaalta käytetään huomattavan paljon. Mutta tämä on sellainen, mitä edelleen käsitellään, tuo iso ongelmakenttä. Mutta sitten jos mennään taas sun vahvuusalueisiin, niin sä oot ammatiltasi poliisi ja sen takia nämä turvallisuusasiat on sulla niinku, missä haluat vaikuttaa. Niin nyt oli taas lautakunnan kokouksessa, niin keskusteltiin näistä turvallisuusjutuista, että nousi, että siellä on huolia. Niin mitä itse näet tässä keskeisiä asioita? Joo, toi on taas tosi tärkeä pointti. Ja tuossahan me kesällä strategiapäivillä lautakunnassa mietittiin niitä isoja suuntauksia ja me perussuomalaiset tuotiin sitä turvallisuutta hyvin pitkälti sinne nyt esiin ja haluttiin nostaa sen turvallisuuden profiilia ja jättää ehkä jotain hiilineutraalitavoitteita ja semmoisia vähän vähemmälle siellä, vaan sitä kovaa turvallisuutta parantaa Vantaalla. Ja kyllähän tässä niinku selkeästi näkyy se, että nuorison pahoinvointi vaan se lisääntyy erinäköisistä syistä ja se heijastuu tonne sitten jopa ihan päiväkoteihinkin saakka. Ja taustallahan on niinku monia asioita sitten, että tietenkin Vantaa on niinku haastava iso kaupunki, että ne muutetaan eri paikoilta ja tämmöisiä asioita, mutta mä toivon, että me saadaan nyt siihen seuraavaan strategiaan niitä turvallisuutta nostettua niinku tärkeimmäksi asiaksi ohi niinku muiden semmoisten vähemmän tärkeiden juttujen, niin se voisi olla semmoinen, millä me päästäisiin tässä asiaan, että tunnustetaan niinku se, että meillä on turvallisuusvajetta ja meidän täytyy niinku parantaa turvallisuutta ja ihan yksinkertaisia asioita, niinku vartiointia lisäämällä ja koulujen turvakameroita lisäämällä ja tämmöisellä, niin varmasti saadaan nostettua turvallisuuden tasoa. Itse asiassa perussuomalaiset on ehdottanutkin valtuustossa niin näitä turvakamera-asioita just tonne asemille ja näin. Eli tämä on ihan sellainen, mitä ollaan muuten ajettu. Sitten lautakunnassa niin me ollaan koulukiusaamisesta paljon keskusteltu ja sen ehkäisystä ja siihen on paljon toimenpiteitä ja tulee lisää. Sitten toinen on tällainen, mistä muutkin ryhmät on, niin on haluttu tällaisia toimenpiteitä kuin tunnetaitojen opettaminen.
Et nämä voi olla ihan relevantteja, on ihan hyviä toimenpiteitä, mutta itsestä vähän tuntuu, että lautakunta tekee mielellään mukavia toimenpiteitä. Mutta sitten se, tai sellaisia kivalta kuulostavia toimenpiteitä, positiivisia, annetaan lisää palveluja ja näin. Tavallaan hyvä ja pitää olla positiivinen, mutta itsestä vähän tuntuu, että sitten ei haluta ihan nähdä aina sit niitä kaikkia ikäviä, mitä siellä taustalla on, trendejä, jotka vaikuttaa sitten turvallisuuteen. Että ehkä sellainen niin kuin yksi iso trendi, mikä meillä on koko tämän tavallaan Vantaan kehityksen taustalla, on väestörakenteen muutos ja tämän niin kuin massamaahanmuuton aiheuttamat sitten ilmiöt. Et meillähän niin kuin väestössä nyt just katsottiin tuosta, niin 34%. Joo, tässä tosiaan otinkin tuon meidän taloussuunnitelma 2528 tähän, ettei ihan hatusta vedetä näitä lukuja, niin täällä on kyllä hurjia lukuja, että esimerkiksi tämä varhaiskasvatusikäisten maahanmuuttajataustaisen määrä, niin 35,2%. 35,2% Vantaalla tosiaan maahanmuuttajataustaisia ja sitten koko niin kuin tuossa meidän koulutusjärjestelmässä, että perusopetusikäisistä oppilaista maahanmuuttajataustaisia 34,7%, niin onhan ne hurjia lukuja ja kyllä se vaan niin kuin toi segregaatiokehitys ja toi vieraskielisyys, niin onhan silläkin niin kuin oma merkityksensä tässä kaikessa. Kyllä, siellä tulee sellaisia, mitä ei oikein paljon käsitellä ja mitkä on hankalia hahmottaa, on tällaiset niin kuin identiteetin, kieli- ja kulttuuri-identiteetin niin kuin kehitykselliset asiat, miten lapset löytää niin kuin paikkansa. Itse näen sen jotenkin silleen, että nythän meillä yritetään just, että tasataan maahanmuuttajien määrää, yritetään saada sitä segregaatio vähentymään. Mutta sitten meillä on tarhoja ja meillä on kouluja, joissa sitten se on huomattava, puhutaan 70%, 50% maahanmuuttajien määrä, niin silloin näihin kouluihin on kohdennettu erikseen niin kuin resursseja siihen opettamiseen, jotta se saadaan toimimaan se oppiminen tapahtumaan, mutta silti jotenkin epäilen, että nämä ei riitä nämä. Ne on kivoja ja näitä pitää tehdä, mutta samalla niin kuin katsotaan Ruotsia, katsotaan ihan mihin tahansa länsimaahan, jossa on vastaavia lukuimaahanmuuttajia, niin se segregoituminen on ihmiselle niin luonnollinen ilmiö, että se tapahtuu ja sitä ei tällaisilla poliittisilla niin kuin vippaskonsteilla pysty estämään. Joo, toi oli hyvä pointti toi, minkä nostit noista oppimistuloksista. Niitähän me ollaan lautakunnassa paljon käsitelty ja mä ihmettelin vähän sitä ja ihmeteltiin, että miksei näitä voitaisiin julkaistakin, että missä kouluissa on minkälaiset oppimistulokset, mutta sitten perusteltiin tällä koulusoppailulla ja tämmöisellä, mutta itse taas on niinku semmoisen läpinäkyvyyden kannattaja ja toivoisin, että niinku puhuttaisiin asioista avoimesti niiden oikealla nimillä, että kyllä se niinku vanhemmille kuitenkin on merkitystä, että minkälaiset tulokset on eri kouluissa. Että. Kyllä, ehdottomasti. Mutta ehkä me ollaan aika hyvin nyt käyty tässä muutamia aiheita vähän läpi. Hienoa, että saatiin aikaan tällainen keskusteluhetki. Joo, kiitos tästä. Jatketaan työskentelyä. Yes, jatketaan. Kiitos katsojille. Yes, moro. Ja kasvatuksesta ja oppimisesta meillä myös täällä keskustelemassa Tanja Saarinen, lautakunnan jäsen. Jeps, moikka vaan. Aapo ja kaikki siellä. Me ollaan Aapo oltu yhdessä lautakunnan jäseniä tässä ihan valtuustokauden alusta alkaen ja nyt alkaa valtuustokausi olla päätöksessä. Niinpä. Mitä fiiliksiä? Ihan hyvä fiilis. Aika paljon käsitelty asioita ja sulla on tällainen yleiskatsaus tähän, että mitä keskeistä on käsitelty, niin mitä nousee pinnalle omasta mielestäsi? Niin, tässä on ollut isoja päätöksiä tietysti koko valtuustokauden aikana ja
ensinnäkin silloin lähdettiin koronasulkujen aikaa ja oltiin etäkokouksissa, niin musta tuntuu, että ne on vaikuttanut siihen kokousten kulkuun hieman. Että ollaan kyllä jouduttu tekemään töitä siinä, että ollaan päästy myös lautakuntana yhteisymmärrykseen ja osaamiseen. Mutta on ollut kiva nähdä mun mielestä sitäkin, miten niin kuin eri puolueiden tekijät pystyy tehdä yhteistyötä myös niin kuin puoluerajojen yli, että ollaan siinä kyllä mun mielestä kehitytty lautakuntana. Kyllä. Mutta mun pitää sanoa tähän, että mä oon kyllä ehkä ollut lautakunnan paha poika. ootko siellä välillä saanut ärinää aikaiseksi? Mutta hyvässä yhteistyössä muuta. Joo, ihan totta. Ja pitää myöskin niitä eriäviä mielipiteitä kertoa, eikö vaan? Niinpä. Mut mitä ajattelet siitä, kun silloin kun aloitettiin, niin ollaan aloitettu aika lailla tällaisista rahapäivistä silloin syksyllä, kun aloitettiin. Ja silloin meille tuotiin oikeastaan sellainen ajatus, että raha on ja niukkuutta ei tarvitse nyt jakaa. Niin onko sun mielestä tapahtunut muutosta tässä? Joo, siis kyllähän tämä nyt on selkeästi nyt mennyt tiukempaan päin ja jo viime budjettineuvotteluissa niin ei oikein, että me karsittiin tosi paljon ja siellä oli paljon sellaisia, mitä oltaisiin voitu ja haluttaisiin ajaa, mutta ne karsiutui sitten siinä. Mutta se oli hyvä prosessi silleen, että siinä oikeasti mietittiin, että ei tule vaan ihan törkeitä jotain, että halutaan vaan kaikenlaista ja hirveät ylitykset, vaan että se oli niinku järkevää. Kyllä, ja julkista rahoitusta, kyllähän sitä täytyy välillä sitten niinku ikään kuin myös, tai kun toimitaan julkisella rahoituksella, niin pitää myös siivota sitä sitten, että se on järkevää se tekeminen. Se on ihan tervettäkin välillä sitten katsoa, että tehdään oikeita asioita. No, meillä on väestökehitys Vantaalla aika isoa. Joo. Siitä jo Akin kanssa tuossa puhuttiin, että mitä itselle nousee päällimmäisenä siitä mieleen? No oikeastaan se, että se on aika hallitsematonta. Se kasvaa tosi nopeasti, siis Vantaan väestön koko ja samaan aikaan se myös vieraskielistyy aika vahvasti. Ja tietysti tämä väestön kehitys niin kuin yleisilmiönä vaikuttaa siihen, että kyllähän meillä on varmaan joka kokouksessa ollut näitä niin kuin rakennuksiin liittyviä ja rakentamiseen liittyviä teemoja. Et siellä on joku tarveselvitys tai hankeselvitys tai joku meillä hyväksyttävänä oikeastaan joka kokouksessa. Ja musta se kuvaa sitä, että ollaan kasvava kaupunki. Joo, tämä on huomattavasti eri kuin muualla Suomessa, että on just nimenomaan kasvava väestö, mutta se tulee siitä maahanmuuttajista se kasvu. Se on totta. Että sitten just tämä vieraskielisyys, niin kun alkaa olla reilusti yli 100 erilaista kieltä, mitä niin kuin nuoret ja lapset äidinkielinäänkin puhuu sitten, niin kyllähän se aiheuttaa kaikenlaista sellaista tulkkikuluista lähtien ja tällaisia, että siitä tulee paljon ilmiöitä. Kyllä, ja itse tälleen peruskouluikäisenkin vanhempana, niin välillä miettii, että aika pitkiä Wilma-viestejä sieltä tulee, kun ne tulee aika monellakin kielellä. Mikä on tietysti toisaalta hyvä, että kaikki saa sen tiedon, jotta arki sujuu siellä koulussa, mutta onhan se kallista meille veronmaksajille. Joo, Vantaa ihan selkeästi pyrkii liikaa tulemaan vastaan omasta mielestäni siinä, että toki sellaisille, jotka on siinä ihan kotoutumisen alkuvaiheessa, niin se on välttämätöntä, että heille sitten niin kuin tulkkipalveluiden avulla tuotetaan se ymmärrys siitä, miten täällä niin kuin kaikki asiat toimii. Mutta sitten ei me voida antaa kaikkia tällaisia palveluita kaikilla kielillä ja viestiä kaikilla mahdollisilla kielillä sitten niin kuin kaupunkina. Että kyllä siinä täytyy olla selkeä raja. Että joo, se menee vähän sellaiseksi sitten tietyllä tavalla paapoliseksi. Joo. No, rakennusten lisäksi me ollaan tehty päätöksiä tästä niin kuin tuntijaosta ja Vantaahan nosti niin kuin kehystä jo aika paljonkin. Muutamia vuosia sitten tuli niitä matematiikan taitoja, opettelua ja lukutaitoja, tunne- ja vuorovaikutustaitoja, mistä itse asiassa Akinkin kanssa juttelitte tässä. Mutta ne oli tietysti hyviä päätöksiä ja nyt kun on tullut sitten taas hallitusohjelmamuutoksia, niin me ollaan oltu niin kuin etupeltoon tekemässä niitä Vantaalla, mikä on tosi hyvä asia. Et nyt me ollaan harjalla. Joo. Nyt on lukutaitoja, ne on tosi laajoja, että mitkä kaikki siihen nyt sit vaikuttaa siihen heikkenemiseen, mutta hyvä, että Vantaalla panostetaan. Ja mun mielestä nämä perustaidot on tosi tärkeitä,
Ja niihin pitäisi keskittyä. Et helposti aletaan lisäämään kaikenlaista opetussuunnitelmia, kaikkea mikä on ajankohtaista tällä hetkellä. Mutta kyllä sen koulun pitäisi opettaa vain ne ihan ydintaidot ja sitten ne. Ja mikä on ydintaitoa Suomessa? Suomen kieli. Et kyllä mä ajattelen, että siihen pitäisi panostaa ja se on sitten niinku kaikkien koululaisten etu. Ja sitten ehkä myös niiden perheidenkin etu, jossa ei välttämättä suomi ole sit se äidinkieli. Niinpä, ehdottomasti. No ollaan puhuttu vieraskielisistä, ehkä siihen liittyy monikulttuurisuus, sitten on kansainvälisyys. Siihen me ollaan tehty, tai Vantaalla on tullut tämä IB-linja ja se on laajentunut tässä IB-opetus nyt tämän valtuustokauden aikana. Mä ajattelen, että se on hyvä juttu. Mitäs sun fiilikset on? Joo, sanotaan näin, että mä ymmärrän sen. Mä oon itse hyvin niin kuin silleen kansainvälinen. No mä en omasta taustastani maininnut muuta kuin, enkä sunkaan, että sä oot opettaja. Mä oon sitten taas enemmän silleen politiikkaa opiskellut ja nyt virkamies työllisyyspalveluissa Vantaalla. Mutta mä oon niin kuin kansainväliset asiat on itselle sellainen luontainen, että mä oon asunut muissa maissa ja ollut opiskelemassa ja töissä muualla, niin silleen kansainvälisyys on Vantaalle luontainen ja tärkeä asia. Ja IB-linja on siihen hyvä. Meille tulee muualta oikeasti niin kuin työtä tekevää porukkaa. Heidän lapset he haluaa laittaa sit sellaisen, jossa he oppii sitten hyödyllisiä asioita, koska se on vaikka komennuksella olevia. Niin he on 4 vuotta Suomessa, niin se ei ole tarkoituksenmukaista välttämättä niin kuin mennä sit suomalaiseen kouluun ja oppia siellä, vaan se IB tarjoaa sellaisen kansainvälisesti hyväksyttävämmän niin kuin tavan saada se koulutus. Niin ehdottomasti. Mutta sitten tässä on se toinen puoli. Kyllä. Eli Vantaalla on niin paljon näitä kieliä, niin se aiheuttaa sen, että se englannin ylivalta tulee. Et lapset puhuu keskenään sitten englantia, koska se on se yhteinen kieli. Niin Tämä on ehkä se huoli, mikä me on nostettu sitten taas kyllä. lautakunnassa näissä IB-keskusteluissa esille, että saahan nämä nuoret sitten myös sitä suomen kielen opetusta siellä ja että sitten pärjää sen koulun ulkopuolella siellä yhteiskunnassa. Niinpä. Mutta ehkä sanoisin vielä tuosta IB-asiasta sen, että sitä ei voi laajentaa mun mielestä sellaiseksi yleiseksi oikeudeksi, että ihan kuka tahansa, joka haluaa vaan pelkästään elää englanniksi, niin saa sitten olla siellä, vaan kyllä se on tarkoitettu niin kuin diplomaattien lapsille ja tällaisille, jotka on, niin kuin, että siinä on joku järkevä syy, minkä takia. Mutta Suomessa on ehdottoman tärkeä suomen kieli. Joo, kyllä. Siitä pitää pitää kiinni. Se on totta. No ihan toisenlaiseen asiaan ajattelin, että vielä kuitenkin samaan aikaan kuntavaalien kanssa tuossa keväällä tullaan käymään noin hyvinvointialueen vaalit ja aluevaalit ja hyvinvointialueen vastuulla on sitten järjestää oppilas- ja opiskelijahuolto ja siitähän me ollaan myöskin valtuustossa aika paljonkin käyty keskustelua huolta sieltä niin kuin lasten hyvinvoinnista, turvallisuudesta ja siitä, että onko sitä henkilökuntaa siellä riittävästi. Eli se, mitä siellä hyvinvointialueella päätetään, niin heijastuu aika vahvasti tähän koulumaailmaan ja lapsiin ja nuoriin. Eli se on isoja asioita ja nyt kun ne on tässä kesken valtuustokauden siirtynyt eri toimijoiden hallittaviksi, niin se on kyllä näkynyt siinä, että on ollut välillä vaikea saada työntekijöitä ja muutenkin ollut sellainen ihan yli puoluerajojen iso huoli kyllä kaikilla siellä, että miten ne lapset voi. Joo, mä uskon, että tämä hyvinvointialue ja kunnan yhteistyö niin kyllä tässä pikkuhiljaa paranee ja hioutuu, mutta se on tuollaiset isot rakenteelliset muutokset, ne aiheuttaa. No itse kun on työllisyyspalveluissa kaupungilla nyt töissä ja just on tehty se iso siirros kaupungille tänä vuonna, niin onhan se niin kuin pikkasen sekaisin se organisaatio, että kyllä ne aina vaikuttaa. Massiivinen muutos sekin ja se on sitten taas suoraan myöskin tänne niin kuin toiselle asteelle koulutukseen vaikuttava, että sieltä tulee niitä meiltä työntekijöitä ammatilliselta puolelta, niin ne on sitten teillä siellä asiakkaana työllisyyspalveluissa, että miten heidät pystytään sitten hoitamaan. Paljon muuttuvia elementtejä tässä. Yksi juttu vielä.
23 vuonna, kun se oli, kun sä nostit ryhmien välisissä neuvotteluissa kouluruoka-asiat tapetille. Joo, no me ollaan kouluruoan kehittämistä ollaan tässä ajettu jo ennen viime vuotta. Et se on ollut vähän tämän koko kauden, se on ollut aika tärkeä aihe. Se on sellainen selkeä, millä pystytään parantamaan sitä opiskeluintoa. Ja sitä on käyty pitkään ja hartaasti ja siihen on saatu parannuksia. Ja siinä tietysti muutkin ryhmät kaikki haluaa, että tässä on sellainen yhteinen tahtotila kyllä. Mutta alkukaudesta niin se oli vähän sellaista, ei mitä me oltaisiin haluttu. Ei, koska siinä ajettiin koordinaattoria esimerkiksi johonkin reseptiikan kehittämiseen, että saadaan kasvisruokaa parannettua ja kaikkia tällaisia. No niistä on sitten nyt luovuttu ja todettu se, että ihan hyvä keskittyä niihin ruokalajeihin, joita nuoret haluaa sit siellä koulussa oikeasti syödä. Mutta se, että mitä ollaan haluttu ja mihin nyt saatiin parannus, tosin ei lautakunnan toimesta viime vuonna, vaan sitten valtuusto vei sitten lopulta kouluruokaan lisämäärärahoja. Mutta se meni omasta mielestäni ei niin hyvällä tavalla, koska se meni budjetin ylityksenä. Että tavallaan velaksi voidaan ajatella. Mutta se kouluruoka on kyllä tärkeä ja se on hyvä, että siinä pysyy se momentumi siinä kehittämisessä. Ja se pointti siinä kehittämisessä on nimenomaan sen laadun, niiden ainesosien parantamisesta. Siihen laitetaan lisää rahaa. Koska Vantaalla tuotetaan todella halvasti kouluruokaa. Taitaa olla Suomen halvin. No, jossain vaiheessa oli 65 senttiä per ruoka, per oppilas. Se oli aika pieni. Et osittain se on ihan tehokkuuttakin, että Vantaa on ihan hyvin saa tehokkaasti tuotettua. Mutta on siinä myös sitten on silleen parantamisen varaa ihan selkeästi. Eli meille jäisi ensi kaudellekin hommia vielä. Jää. Ei tää valmiiksi tule. Tää on rahallisesti suurin kaupungin toimiala. Eli tässä pyörii todella isot rahat ja isoja laitoksia, jos miettii. Aina puhutaan 7 miljoonasta, kun rakennetaan päiväkotia tai koulua. Kyllä. Ja koskettaa montaa lasta ja montaa perhettä. Kyllä. Se on tosi tärkeä keskeinen palvelu kaikille. Joo, hyvä. Tällaisia juttuja tänään. Kiitos. Toivottavasti saitte jotain mielenkiintoista. Kiitos. Totta kai. Kiitos. Yes, kiitti.